Onpa kaunis päivä tänään täällä kahvilassa. Todella, aurinko paistaa niin ihanasti ikkunasta. Olen miettinyt uusia asioita, joita haluaisin oppia. Oi, mitä haluaisit opetella seuraavaksi? Haluaisin oppia soittamaan kitaraa. Se kuulostaa kivalta. Tykkäätkö musiikista paljon? Kyllä, kuuntelen usein suomalaisia bändejä. Mitä bändiä kuuntelet eniten? Esimerkiksi Eppu Normaali on hyvä. Hyvä valinta. Itse haluaisin oppia tanssimaan. Tanssiminen on varmasti hauskaa. Onko sinulla lempitanssi? Haluaisin kokeilla tangoa. Se näyttää niin kauniilta. Suomalainen tango onkin tosi suosittua. Niin on. Olis mukava käydä tanssikurssilla Jyväskylässä. Kurssit ovat varmaan hyvä tapa oppia jotain uutta. Oletko käynyt koskaan missään kurssilla? Kävin kerran ruoanlaittokurssilla Tampereella. Vau, mitä opit siellä tekemään? Opimme valmistamaan karjalanpaistia. Nam, karjalanpaisti on yksi lempiruoistani. Ehkä voimme kokata yhdessä joskus. Se olisi hauskaa. Voisin tuoda jälkiruon. Kuulostaa hyvältä. Osaatko leipoa pullaa? Hieman, mutta haluaisin olla vielä parempi siinä. Voisit ottaa pullanleivontakurssin. Hyvä idea. Mitä muuta sinä haluaisit oppia? Olisi kiva oppia valokuvaamaan hyvin. Minäkin tykkään ottaa kuvia puhelimella. Ehkä voisimme järjestää valokuvapäivän joskus. Se olisi mukavaa. Kävelisimme vaikka keskustassa. Ja voisimme samalla etsiä uusia kahviloita. Hyvä suunnitelma. Uuden oppiminen tekee elämästä rikkaampaa. Niin tekee. Kiitos kivasta keskustelusta, Aino. Kiitos itsellesi, Mikko. Pidetään tämä mielessä. Onpa kaunis päivä tänään, eikö vain? Niin on. On mukava istua tässä puistossa. Tiedätkö, minulla ei ole autoa enää ollenkaan. Vau, oikeasti. Miten pärjäät ilman autoa? Käytän paljon pyörää ja kävelen melkein kaikkialle. Se on helppoa täällä Helsingissä. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Säästätkö rahaa? Kyllä, en maksa bensasta tai parkkipaikasta lainkaan. Onko joskus hankalaa, jos pitää matkustaa kauemmas? No, silloin käytän junaa tai bussia. On helppoa. Julkinen liikenne toimii täällä hyvin. Ehkäpä minunkin pitäisi kokeilla elämää ilman autoa. Suosittelen, eikä tarvitse huolehtia ruuhkista. Entä sateella? Eikö ole hankalaa pyöräillä? Joskus kyllä, mutta sadevaatteet auttavat paljon. Ja sateen jälkeen ilma on raikas. Entä talvella? Onko silloin vaikeaa liikkua? Talvella käytän enemmän bussia, se on mukavaa. Ja kaupungissa lumet aurataan nopeasti. Mitä etuja näet muuten arjessa ilman autoa? Minulla on enemmän aikaa perheelle ja harrastuksille. Kävely puistossa, kuten nyt, tuntuu tärkeämmältä. Onko sinulla koskaan ollut auto aikaisemmin? Oli, mutta myin sen viime vuonna, kun muutin tänne. Silloin huomasin, että auto oli vain turha stressi. Kuulostaa järkevältä. Saako kauppakassit helposti kotiin? Kyllä, käytän pyörän tarakkaa tai ostoskärryä. Sinä olet järjestelmällinen. Ehkä minunkin pitäisi yrittää. Kokeile vaikka kuukauden ajan, näet eron arjessa. Ajatus tuntuu jo nyt hyvältä tässä puistossa istuen. Luonto kiittää myös, kun jätämme auton kotiin. Olet oikeassa. Kiitos hyvästä juttutuokiosta, Anna. Kiitos, Mika. On kiva jutella vihreistä valinnoista.
Onpa mukavaa istua täällä yhdessä, Juha. Niin on, Sanna, ja katso kuinka tyytyväinen meidän kissa on. Kissat tekevät olon kodikkaammaksi, eikö niin? Kyllä, eläimet tuovat hyvää mieltä ja lämpöä arkeen. Kun silitän kissaa, olen heti rauhallisempi. Oletko huomannut, että eläinten kanssa on helpompi rentoutua? Olen huomannut. Lemmikki rauhoittaa mieltä kiireen keskellä. Oletko aina pitänyt eläimistä, Juha? Kyllä, lapsena minulla oli koira kotona Kouvolassa. Ihanaa. Oliko koirasi kiltti? Oli, hän tuli aina iloisena ovelle vastaan. Lemmikit näyttävät kiintymyksensä hienosti. Se tekee elämästä parempaa, tunnen itseni vähemmän yksinäiseksi. Samaa mieltä, kun olen surullinen, kissa tulee syliin. Sen kehräys rauhoittaa ja antaa lohtua. Oletko joskus ajatellut ottaa toisen kissan? Kyllä, mutta ehkä tämä yksi riittää nyt. Ymmärrän, kissa tarvitsee paljon huomiota. Niinpä, on tärkeää hoitaa eläintä hyvin. Lemmikki opettaa vastuuta jokaiselle perheenjäsenelle. Olen oppinut kärsivällisyyttä kissan kanssa. Lapsetkin hyötyvät eläinten seurasta. Kyllä, tutkimukset sanovat niin myös. Tuntuu, että kotona on enemmän iloa lemmikin ansiosta. Ja eläin ymmärtää tunteita omalla tavallaan. Kuvittelen joskus, että kissa tietää, kun olen väsynyt. Niin, lemmikit ovat tarkkaavaisia ja myötätuntoisia. Omistatko muita lemmikkejä? Ei, mutta joskus haaveilen pienestä koirasta. Ehkä joskus tulevaisuudessa. Se olisi mukavaa. Eläimet tekevät elämästä värikkäämpää. Olet oikeassa, Juha. Olen kiitollinen tästä kissasta. Huomenta, Mikko. Onpa mukava juoda kahvia yhdessä. Huomenta, Laura. Tämä keittiö on täydellinen jutella. Ajattelin tänään yhtä asiaa. Tiedätkö mitä? En tiedä. Kerro toki. Monia ammatteja pidetään liian itsestään selvinä. Niinpä. Kaikki eivät ymmärrä, kuinka tärkeitä ne ovat. Esimerkiksi siivoojat, he tekevät arvokasta työtä. Aivan. Ilman siivooja moni paikka olisi sotkuinen. Heidän työnsä näkyy vasta, kun sitä ei ole tehty. Toinen esimerkki on bussin kuljettaja. Monet kulkevat bussilla, mutta harva kiittää kuskia. Bussin kuljettajat ajavat säässä kuin säässä. Heidän ansiosta pääsemme töihin tai kouluun. Myös kaupan kassat ovat tärkeitä. He kohtaavat asiakkaita joka päivä hymyillen. On varmasti raskasta olla aina kohtelias. Ammatteja ei saisi aliarvioida ulkonäön perusteella. Täsmälleen, kaikki työ on arvokasta. Mikä ammatti mielestäsi on erityisen aliarvostettu? Minusta postinjakajat tekevät tärkeää työtä. He jakavat kirjeitä ja paketteja sateessa ja lumessa. Olen samaa mieltä. Odotan aina innolla postia. Muistatko Anna-tädin? Hän oli keittäjä koulussa. Kyllä muistan. Kouluruoka oli aina hyvää. Keittäjien työkin tuntuu jäävän varjoon. Olisi hienoa muistaa kiittää näitä ihmisiä enemmän. Ehkä voisin kirjoittaa pienen kiitoslapun joskus. Hyvä idea. Voisin tehdä samoin bussin kuljettajalle. Pienet teot ilahduttavat varmasti heitä. Elämä olisi kurjempaa ilman heidän työpanostaan. On ilo jakaa näitä ajatuksia kanssasi, Mikko. Samoin, Laura, arvostetaan kaikkia ammatteja yhdessä. Hei Petri,
Kiitos kun tulit kouluun tänään. Kiitos opettaja, halusin jutella Matista. Kiva kuulla, miten Matilla menee kotona. Hyvin menee, hän tekee läksyt ahkerasti. Se on hienoa. Matti on kyllä tunnollinen oppilas. Kiitos, hän yrittää parhaansa koulussa. Olen huomannut sen. Arvosanat ovat hyvät. Mutta mietin, ovatko arvosanat ainoa tärkeä asia. Eivät tietenkään. On myös muita tärkeitä ominaisuuksia. Esimerkiksi ystävällisyys ja yhteistyö ovat tärkeitä. Matti tykkää auttaa kavereitaan. Huomaan sen usein luokassa. Se on tärkeää elämässä. Hän myös kuuntelee muita hyvin. Kuunteleminen on hieno taito. Kaikki eivät osaa sitä. Opitko koulussa myös ryhmätyötä? Kyllä, ryhmätyöt ovat osa opetusta nykyään. Hyvä kuulla, Matti pitää ryhmätehtävistä. Se näkyy. Hän ei koskaan jätä ketään yksin. Onko sinulla muita toiveita Matille? Toivon, että hän uskaltaa kysyä, jos ei ymmärrä. Matti on joskus ujo, hän ei aina kysy. Voin rohkaista häntä enemmän tunnilla. Kiitos paljon. Miten muuten voimme tukea kotona? Puhukaa opinnoista rauhassa kotona. Kysykää päivän kuulumisia ja kuunnelkaa häntä. Yritämme tehdä niin joka ilta. Se on jo hieno alku. Onko Matilla paljon kavereita koulussa? Kyllä, hän leikkii monen kanssa välitunnilla. Hyvä, olen siitä iloinen. Matti on ystävällinen ja reilu kaikkia kohtaan. Kiitos kun kerroit, minulle nämä asiat ovat tärkeitä. Niin minullekin. Kiitos hyvästä yhteistyöstä, Petri. Kiitos opettaja, mukavaa iltaa. Tämä on kaunis puisto, eikö olekin, Mika? On kyllä, Anna. On mukava kävellä täällä. Mietin usein, mitä hyvä elämä tarkoittaa minulle. Niin minäkin. Mitä sinä ajattelet siitä? Minulle tärkeät on perhe ja ystävät. Haluan viettää aikaa läheisteni kanssa. Se kuulostaa hyvältä. Minä arvostan myös rauhaa. Helsinki on joskus hyvin kiireinen, mutta puistossa on rauhallista. Oletko onnellinen Helsingissä? Olen. Tykkään kaupungin kulttuurista ja ihmisistä. Onko työ tärkeä osa onnistunutta elämää sinulle? On, mutta vapaa-aika on myös todella tärkeää. Minäkin arvostan vapaa-aikaa ja harrastuksia. Rakastan lukea kirjoja ja maalata. Minä harrastan jalkapalloa ja kalastusta. Luonnossa oleminen tekee minut iloiseksi. Minusta tasapaino työn ja vapaa-ajan välillä on tärkeää. Kyllä, tasapaino tekee elämästä paremman. Joskus on vaikea löytää aikaa kaikelle. Se on totta, kaikki eivät ehdi levätä tarpeeksi. Ajattelen, että terveys on myös tärkeää. Haluan pysyä terveenä ja liikkua ulkona. Hyvä terveys tuo iloa arkeen. Myös pienet asiat, kuten tämä kävely, tekevät minut onnelliseksi. Niinpä, arvostan näitä hetkiä ystävien kanssa. Matkustaminen uusille paikoille on myös mukavaa. Suomessa on paljon kauniita kaupunkeja. Oletko käynyt Turussa tai Tampereella? Olen. Tampereella on hieno järvi. Pitäisi matkustaa joskus yhdessä. Se olisi mukavaa. Sovitaan siitä joskus myöhemmin. Sopii hyvin. Ystävyys tekee elämästä rikkaampaa. Niin tekee. Yhdessä elämä tuntuu paremmalta. Hei Mikael, miten menee tänään? Hei Anna, ihan hyvin, kiitos. Entä sinulle? Hyvin kiitos. Ajattelin puhua työstä tänään. Totta kai.
Sinä olet nykyään itsenäinen yrittäjä, eikö? Kyllä, olen ollut jo 2 vuoden ajan. Onko se hauskaa ja vapaata? Pidän vapaudesta päättää omista aikatauluista. Voin esimerkiksi aloittaa työpäivän milloin haluan. Se kuulostaa mukavalta. Onko paljon vastuuta? Kyllä on. Kaikki päätökset ovat minun vastuullani. Entä vapaa-aika? Onko sinulla enemmän aikaa nyt? Se vaihtelee. Joskus teen töitä viikonloppuisinkin. Ymmärrän. Tuloissa voi olla vaihtelua vai mitä? Juuri niin. Jotkut kuukaudet ovat hiljaisempia. Silloin säästöt ovat tärkeitä. Onko vaikea löytää asiakkaita täällä Helsingissä? Aluksi oli vaikeaa, mutta nyt minulla on uskollisia asiakkaita. Mitä teet, jos et löydä tarpeeksi töitä? Silloin mä markkinoin palveluitani enemmän netissä. Hyvä idea. Onko jotain, mitä kaipaat palkkatyöstä? Kaipaan joskus työkavereita ja yhteisöllisyyttä. Täällä kotitoimistossa voi olla hiljaista. Niin, työpaikan kahvihuone on aina mukava paikka. Toisaalta voin nyt itse valita omat projektit. Se on kyllä hyvä etu. Myös työn ja perheen yhdistäminen on helpompaa. Joo, se sopii monille suomalaisille nykyään. Mutta joskus tunnen itseni yksinäiseksi. Ymmärrän. Voitko tavata muita yrittäjiä? Kyllä, joskus käymme kahvilla keskustassa. Se auttaa piristämään arkea. Kiva kuulla. Onko suunnitelmissasi jatkaa näin pitkään? Luulen niin. Pidän itsenäisyydestä ja oppimisesta. Olet rohkea, Anna. Kiitos kun jaoit ajatuksesi. Kiitos Mikael, oli mukavaa jutella kanssasi. Moi Jari, onko sinulla hetki aikaa puhua? Totta kai, Saara. Mikä on hätänä? Minulla on vaikeuksia hallita budjettiani. Ymmärrän. Raha-asiat voivat olla hankalia. Tuntuu, että rahat katoavat nopeasti. Kirjoitatko ylös menot ja tulot? Yritän, mutta kuitteja on paljon. Katsotaanpa näitä yhdessä. Hyvä idea. Käytätkö Exceliä vai paperia? Yleensä merkitsen summat vihkoon. Tietokone voi helpottaa seurantaa. Ehkä pitäisi kokeilla sitä. Voimme tehdä budjetin tähän koneelle nyt. Kiitos, arvostan apuasi todella. Aloitetaan listaamalla kaikki tulot. Saan palkkaa 2 kertaa kuussa. Lisäksi vähän lapsilisää. Hyvä. Entä menot kuten vuokra ja ruoka? Vuokra on iso osa, ruokaan menee myös paljon. Ostatko usein valmiita ruokia? Aina kiireessä, se on kallista. Kotona kokkaaminen säästää rahaa. Tiedän, pitäisi oppia lisää ruoanlaittoa. Voimme etsiä halpoja reseptejä netistä. Loistavaa. Tarvitsen helppoja ohjeita. Mietitään myös muita kuluja, liikkuminen, vaatteet. Junamatkat Helsinkiin maksavat paljon. Voisiko jonkin matkan tehdä pyörällä? Syksyllä voin, talvella se on vaikeaa. Ymmärrän. Voimme tehdä säästösuunnitelman. Kiitos tuestasi, Jari. Tunnen oloni paremmaksi. Ei mitään, Saara. Harjoittelemalla se helpottuu. Minä aion yrittää parhaani. Kiitos vielä kerran. Onnittelut, Laura. Sait ensimmäisen palkan. Kiitos, isä. Olin niin innoissani palkkapäivänä. Muistatko paljonko sait tilille? Sain 1600 €. En ole koskaan saanut noin paljon rahaa. Se on hienoa. Oletko miettinyt, mitä aiot tehdä sillä?
Joo, mutta en halua tuhlata kaikkea heti. Hyvä ajatus, on hyvä suunnitella etukäteen. Ajattelin ostaa uuden takin ja vähän kenkiä. Tarvitsen myös bussikortin ensi kuulle. Tarpeellisia ostoksia. Aiotko säästää osan palkasta? Aion yrittää säästää ainakin 300 € kuukausittain. Se kuulostaa hyvältä. Säästäminen kannattaa aina. Haluaisin myös ehkä käydä ystävien kanssa elokuvissa. Mutta yritän olla käyttämättä liikaa. Muista tehdä budjetti, se auttaa paljon. Voitko auttaa minua budjetin tekemisessä? Totta kai, Laura, katsotaan menot ja tulot yhdessä. Kiitos, isä. Osaat aina neuvoa minua hyvin. No, olenhan nähnyt monta palkkapäivää. Mistä kannattaa aloittaa budjetointi? Aloita listaamalla kaikki pakolliset menot. Vuokra, ruoka, matkakortti ja puhelinlasku esimerkiksi. Minulla on vuokra 500 € ja ruokaan menee noin 200. Matkakortti maksaa 60 € ja puhelin 20 €. Hyvä, ja muista jättää rahaa myös säästöön. Entä jos haluan joskus hemmotella itseäni? Sekin on tärkeää. Budjetissa voi olla pieni osuus siihen. Ehkä 50 € kuukaudessa riittää siihen. Se on ihan sopiva summa, näin rahat riittävät paremmin. Tämä tuntuu helpommalta nyt, kun keskustellaan yhdessä. Tärkeintä on löytää tasapaino työn ja ilon välillä. Kiitos avusta, isä. Olen paljon rauhallisempi nyt. Aina apunasi, Laura, olet tehnyt hienoa työtä. Hei Maria, kiva nähdä sinua salilla taas. Hei Matti, mukava olla täällä. Tulin kokeilemaan uutta tuntia. Se on hienoa. Oletko harrastanut liikuntaa pitkään? Aloitin aktiivisesti vasta 40-vuotiaana. Silloin on juuri hyvä aika aloittaa liikkuminen. Miksi liikunta on tärkeää yli 40-vuotiaille? Liikunta parantaa terveyttä ja jaksamista. Se auttaa ehkäisemään sairauksia, kuten diabetestä. Huomaan itsekin nukkuvani paremmin liikunnan jälkeen. Kyllä, liikunta myös vähentää stressiä. Voiko aloittaa varovasti, jos kunto ei ole hyvä? Totta kai. Pienet askeleet ensin, ei tarvitse kiirehtiä. Moni minun ikäinen pelkää loukkaantumisia. Ymmärrän, siksi ohjattu liikunta on hyvä valinta. Mitä liikuntaa suosittelet meille yli 40-vuotiaille? Kävely, uinti ja kevyt lihaskuntoharjoittelu toimivat hyvin. Niin, käyn joskus uimahallissa Espoossa. Espoon uimahalli on suosittu paikka täällä. Tanssi kiinnostaisi myös. Onko se hyvä liikuntaa? Kyllä, tanssi kehittää tasapainoa ja on hauskaa. Onko jotain, mitä täytyisi välttää? Äkilliset ja raskaat lajit kannattaa aloittaa varoen. Kävin kerran kokeilemassa joogaa. Se tuntui hyvältä. Jooga lisää liikkuvuutta ja rauhoittaa mieltä. Onko hyvä harjoitella mieluummin yksin vai ryhmässä? Molemmissa on etuja. Ryhmä motivoi, mutta yksin saa rauhaa. Mitä jos aika ei riitä pitkään harjoitteluun? Lyhyetkin harjoitukset auttavat. Tärkeintä on säännöllisyys. Huomaan, että mielialani on parempi liikkumisen jälkeen. Se on normaalia. Liikunta vapauttaa hyvän olon hormoneja. Kiitos neuvoista, Matti. Olen motivoitunut jatkamaan. Hienoa kuulla, Maria. Nähdään ensi kerralla salilla.